sammuriin. Ei se väli. En tiiä. Noin vaan. Kivisit ja soraasit. Niin. Ainahan Jarkko. Niin on se ainakin liikenteeseen nyt saatu se. Mulla nyt ei niin onneksi oo ihan kauhean nopeita paikkoja. Ehkä ajettukin, mutta eipä oo. Le ja sähköisen vesipumpu. Muistaa kytkeä päälle. Sehän alkaisi olemaan pyörillä. On nuo avonaiset päädet tossa. Ja pitäis laittaa ja siitä sitten uudet putket. Mutta kun meillä tulee tuplaputkilla, täytyy vielä miettiä. Purkkeja, mitkä on kierretty sitten siellä, en tiedä. Ei. Niin, katastuskortti piti tilata uusko. Mut jatketaan. Mitä hommia tehdään? Tai no isoja, mutta lunta ja... Jos sinne sitten vähän modernia Fordilaista, mitä vielä puuttuu. Ja kaikki uusiksi kuitenkin. Niin, kyllä. Just niin. On hieno. Kyllä. Tervehdys. Sehän olisi taas pari viikkoa mennyt edellisestä filmistä. Fiattia on ropeloitu sen verran, että on laitettu etunorran puslat uudet sinne. Saa pikkusen tiukemmaksi sitä etupäätä. Siellä oli joku, mitähän siinä oli joku vajaa 3 millin välys siellä puslissa, niin se laittoi pyörät lepaattamaan. Vähän sinne ja tänne. Budjettigolfia on sen verran kanssa laiteltu, että termostaatti sieltä on otettu pois ja sun muuta pientä kopeilointia, mutta ei mitään suurempia. Ja tänään olisi tarkoituskin sitä nyt ruveta laittelemaan, mitä peltihommiin ruveta hitsaamaan ja vähän oikomaan. Jos sais vihdoin ja viimeisen kuskin ovenkin toimimaan, tai ainakin auki, en tiedä toimimaan. Koritunkin otin mukaan tossa, niin täytyy vähän sitä rusikoida suoraksi. Fiatti alkaa tosiaan olemaan sillä mallilla, että sille ei tarvitse tehdä muuta kuin enää keltainen maali heittää pintaa. Violetin maalasin tuossa viikolla. Oli sen verran hyvä keli ja sutasin purkin pohjat sinne. Mutta katsotaan, hypätään suoraan golfin kimppuun ja ruvetaan rälläköön. Tää on oikein vetareitten, ruttusien vetareitten varikko. Miika, rockirallimitsu. Koki vähän kovia motoparki. Oliko se nyt syyskisa vai mikä kesäkisa se nyt oli viime vuonna? Laitetaan golfi akunkenkä kiinni ja terätetään tulille. Tämähän on heikot nuo akunkengät, ne täytyy vaihtaa. Ei kiristy ollenkaan. Tämä on kyllä mukavan seesteinen tunnelma. Oikein kuuma ja kostea sisältä. Virrat tulee. Noin vaan. Täällä on tosiaan vähän hitsailtavaa. Mukavasti sammal kasvaa siellä. Jokaisen turvakaaren aluslaput lahonnut ajan saatossa seisomista takia. Ne täytyy pellittää kunnolla ja
turvallista kaataa semmonen tilanne. Sattuu tulee. Kytkimessä on ilmaa, se täytyisi ilmata vielä kertaalleen kunnolla. Suosiolla, niin sitten väkisi. Saranat on etupäästä irti. Sinne on jätetty vielä se, miksikä sitä tuulihaaksi. Vai miksikä sitä kehutaan. Ei saa etupäätä pois sieltä. Katkaistaan. Mihinkä se menee? Niin kuumana terät. Ei oo poikki vielä. Täällä on joku metalli. Toinen asia, mihin se meni. Tehdäänkö kaappari ovet? Se olisi kyllä hieno golf. Lampu. Ei se lampu ole kuin kaappari. Siis väärinpäin aukeaa. Nyt ei se enää kuin tuo saadaan lukko auki. Nyt se ei olisi välttämättä enää jumissa. Äskö se oli niin jumissa, että ei kyllä mitään saanut aikaiseksi tuossa ikkunan välistä. Väänellä. Potkiko vasta? Ei suostu aukeamaan. Ajetaan tuo lukon vastakappale tuolta poikki, niin saadaan koko pakettina. Veks. Se on varmaan jossain lukkoasennossa, takalukossa tai jossakin tuo koko lukkoyksikkö tuolla. En tiedä. Otetaan väkivaltaisesti vaan. Oppii olemaan. Noin vaan. Olihan siinä vähän taistelua. Nytpä sinne pääsee. Siitä näkee ehkä paremmin, missä kunnossa se lattia on. Oikeesti. Siihen täytyy vaan ruveta laittaa. Pelti. Sinnehän sitä peltiä tulee. Ei ole nättiä, mutta ei ole nätti autokaan. Miikkuli rupesi herkistelemään ruostuneita jarruja.
kaarin puolella oli kyllä herkki. Ei oo ihan heti jumissa, kun polkaisee tuota polinta. Herkistellään vähän mäntiä ja liukuja. Meikäläinen onnistui katkaisemaan tuossa kaikessa tiimellyksessä jarruputken alta, kun rälläköi vanhoja peltejä pois. Mutta nyt oli muutenkin vaihtokunnossa tuolla takapäässä. Kato, kyllä vaan liikkuu. Joo. Niin oli muutenkin takapäässä ja jarruputket vaihtokunnossa, kun viime kerralla jo huomattiin, kun nostettiin nosturilla auto, niin sieltä heilautin yhtä putkeen, niin se meni poikki sieltä juuresta. Se on aika haperoanut. Vuosien seisominen tekee kyllä tuhojaan. Tämähän se nyt virittelee. Tehdäänkö puiset jarrupalat? Joo, kiviset ja soraset. Niin. Aina vähän jarruissa. En mä tiedä, tuleeko se ulospäin, kun se on tuon putki poikki. Niin. Se vähän riippuu. Ei, se työntää vaan nesteet tuolta. No, mutta se oli herkä olo. Tehdään uudestaan, jos ei. Niin, on se ainakin liikenteeseen nyt saatu se mäntä siitä. Rasvaillaan liuut ja laitetaan nippuja. Vähän pitää raidetankoa oikeasti. Ottaa irti. Vähän mutka. Hankitaan uusi jossain vaiheessa, mutta pääsis edes testaamaan nyt jollakin aika välillä. Valtanen tulee kovaa vauhtia. Joo, pari viikkoa aikaa. Kyllä tää nyt viivalle saadaan siihen malliin, mutta onko se kilpailukykyinen, niin se on eri asia. Tää on ranteista kiinni. Valtasella nyt ei niin onneksi ole ihan kauhean minun mielestä tekniikalla niin suuri merkitys. Siellä ei kauhean nopeita paikkoja ole. Mä en minä, onko se? Kyllä sillä vähän vaaditaan voimaa. No vähän. Ei ole niin kuin joku hyvinkään, että siellä on kilometri suuri. Siellä on raidetanko oikastu. Kuskin puoli on hitsattu. Vähän tilkkutäkkinä, mutta ei se haittaa. Katsotaan täällä EVK-liigaa kännykän ruudulta, kun ei olla paikan päällä. Piti meidän lähteä sinne kattoon, mutta vähän kiire näiden romujen kanssahan se vähän yllätti. Ei sitten lähetty. Se on koko viikon lopun reissu kuitenkin. Kaksi työpäivää niin sanotusti menee sitten. Siinä. Ja jos olisi ollut auto, niin kyllä kai sillä olisi ehkä ajettukin, mutta eipä ole semmoista sopivaa kalustoa ollut nyt ollenkaan, niin ei ole voinut ruveta edes säilemään semmoista. Hitsailu tältä erää. Kolmen kaarilapun alle tuli uutta peltiä, niin jospa se häkki nyt pysyisi siellä yläpuolella, jos sinne kolari sattuu tulemaan. Sellaiset tilikkutäkit sinne nyt tuli.
Se saa luvan kelevata tuota. Mä huomasin justiinsa ton koritulupat. Aika pehmeän näköinen, vois kyllä siihenkin heittää vielä kun on mikki tuossa, niin lapuun. Sama homma ehkä tonne ton tulupa alle. Katsotaan, täytyy ruveta koritunkilla vähän painelee lommoja suoraksi. Miikka vetelee tällä flektille ja sähköisen vesipumpu piuhat tuonne hyttiin, niin saa kytkimen taakse ne. Vähän varmempi toinen. Joo, jos vaan muistaa kytkeä päälle. Sen huomaa sitten, kun se jää kytkemään. Joo, se voi ruveta vähän lämpeämään jossakin vaiheessa. Hyvät apikovirityksit. Vasseli. Joo, vähän ovia painosta ja tätä perää painosta suoremmaksi. Tuossa jo kahtelin tonne väliin vaan koritunkkia ja ruveta pumppailemaan. Semmotti. Sehän alkaisi olemaan pyörillä taas ja vähän on oijottukin. Kuskiovi oikeesti yllättävän hyvin. Sen saa jopa pelaamaan. Takaa päästä siitä sai autopiteeni käytännössä 10 senttiä. Et sen verran se tuli tuo takapää ulospäin. Vielä tuonne tuo iso lommo tonne jäi. Sen saa jäähäkki sinne. Ei oo oikein mistä tunkata tuo koritunkilla tuonne yläpäähän. Ei saa kiinni sitä. Niin ei viitin nähdä vaivaa sen verran, että rupee virittelemään tohon tämmöseen romuun. Yhtään mitään enempää. Se on vallan riittävä. Vähän takaovia siitä potkittiin myös suoremmaksi. Se on ihan ok. Sinne vielä ovipahvi tilalle ja siellä on. Flektit toimii kytkimellä ja kiertovesipumppu sähköinen, se on hyvä, niin saa moottoria viilennettyä, vaikka se on sammutettuna tuo moottori. Siellä kiertää neste. Seuraavaksi alkaisi olemaan sitä vaille, että otetaan nosturille taas se ja ruvetaan niitä jarruputkia leipomaan läjää. Tuolle keulalle täytyisi jotakin keksiä, tuo on ihan hirveän näköinen. Kun on avonaiset päädet tossa ja täytyisi vähän pellittää sitä. Jos viittisi. Siinähän oli jotkut nurkkapellit tuolla semmoset kivisuojat, ettei mene hihnalle ja tänne kuskin puolelle. Moottoritilaa, kaikki kivet. Sen mä tiedän. Kyllä mä varmaan laitan ehkä ne, mutta sen lisäksi ehkä pellitän tuota. Puskurikat siinä on joskus ollut jonkun näköinen, mutta se on niin raakileinen ja repaleinen tuolla kyyvissä, että ei viitti sitä ruveta tuseeraamaan paikalle. Mut otetaan nosturille ja kurkataan auto alta. Vähän jarruputkia, että päästäänkö eteenpäin vai loppuuko heti meillä nipat ja putket kesken. Joku jatkoliitin kai sinne pitäis laittaa ja T-haara taka-akselille ja siitä sitten uudet putket jarruille. Se voi olla, että ne on ruostunut tuolta rummun päästäkin. Niin lujaa, että ne ei lähde sieltä auki, niin tarvitaan uudet työsylinterit sinne. Ja... Mutta katsotaan ennen kuin tuomitaan. Että... Sehän voi olla tuurissa, että ne lähteekin auki. Ei mitään, otetaan nosturille.
takana on jarruputket tehtynä. Nipat lähti yllättäen auki. Sylinterin päästeen saatiin hyödynnettyä nämä alkuperäiset akseliylitysputket, vaan miksikään noita nyt haluaa kutsua. Mutta ilmausnipat katkesi molemmat tonne. Se nyt oli vähän ennalta arvattavissa, että jotakin sinne katkee kyllä, että oli sen verran ruostuneen näköisiä. Mut siitä saatiin tosiaan veettyä tonne uudet putket molemmille puolille. Ei laitettu nyt T-haaran kautta niitä ollenkaan. Vakio putkiin suoraan ja toimii sen mitä tarviaa, mutta tässä on nyt se ongelma, että me ei saada, kun tässä on vaijerikäppäri. Ja nämähän ei liiku tällä vuosituhannella varmaan, jos laittaa vaikka nyt liukenemaan nämä tai ostaa uudet vaijerit, mutta kun tämä on budjettimalli kyseessä, niin se ei käy päinsä, että ostetaan uudet. Niin, meillä on tuossa hydekäkkäri, yksi ylimääräinen olisi. Mutta kun meillä tulee tuplaputkilla alusta asti, niin siinä on vähän ongelma, että miten me saadaan molemmat sitten tuonne käsijarun kautta. Niin sitä täytyy vielä miettiä, että laitetaanko semmosia liitinpatentteja sinne vai mitä tehdään. Se on jonkun toisen päivän ongelma nyt, kun täytyy käydä hakemassa ne sylinterit tuonne rumpujen sisään ja saadaan todettu, että se pitää nuo meidän liitokset ja toimii muuten tuo jarrujärjestelmä, että siellähän taitaa olla keulassakin on varmaan niitä apsipurkkeja, mitkä on kierretty sitten siellä endiin ja ei olla ollenkaan perehytty niihin takaakin. Tää oli, kato näitä, onko tää nyt joku kuormantunnisti härveli, minkä kautta ne oli kierrätetty niinku vakiona. Niin. Nämä nyt jää kokonaan pois sieltä. Suorat putket tuli letkujen päihin ja sieltä sitten sylinterille. Että pääsee paljon yksinkertaisemmalla rakenteella sinne. Mietitään tuo käsijarru vielä joku toinen päivä. Nyt alkaa taas olemaan päivällä sen verran mittaa, että eiköhän me ruveta keskittymään olennaiseen ja sitä rataa. Hyvin saatu aika. Joo. Tämä alkaa nyt olemaan pikkusipistelyjä vaille valmis viivalle. Jarrut ilmataan ja niin, tarkistellaan loput paikat. Mutta käytännössä alkaa olemaan viivavalmis vehe. Rahaa ei ole vielä mennyt tähän laitteeseen. Katastuskorttia. Niin, katastuskortti piti tilata uusi, kun ei löytynyt vanhaa, mutta se odottelisi postissa. Mut jatketaan. On hieno taunus. Sellainen. Siitä piti tulla siviiliauto, mutta siinä taitaakin olla meidän seuraava projekti golfin jälkeen. Joo, tällä on semmoinen tarina, että käytiin hakemassa yksi korttiina ja siinä saatiin tanaari sitten kaupan ja kaupantekijäisiksi, mutta mukana. Ja tarina oli, että yhdeltä omistajalta ja alkuperäiset ja kaikki paperit oli ja isällä oli tarkoitus vuosia sitten, että hän tekee sen ja laittelee. No, siinähän se nyt sitten on ollut ne kaikki ne vuodet, kun on pitänyt tehdä. Hän Jumala tuumasta. Oho se. Oho. Niin. Tuumas vaan, että hän ei ole tekemään mitään, että ota sinä sen. Ilo mieli. No eipä Esko tiennyt, mihin se ehkä joutui. Luuli ehkä
no siviilikäyttöön, mutta en tiedä. Talvisäilössä aikanaan on tullut vähän damaakea, niin nämä olisi niin isoja hommia tehdä, tai no isoja, mutta ikäviä hommia tehdä siviiliin. Kilpakäytössä menee oikein hienosti. Tuolla puolella on vähän isommin, mutta peittää pikkusen tuolta. Yksi talvi tipahti, semmonen kevyt kaarihalli romahti päälle. Joo. Tuohon rengas ja... Mitäs sillä saa? No ei kovin paljon, 25 senttiä sillä saa. Joo, tää on aika eessä on pyörä niin täällä. On. Sen puoleen vähän huono. Mutahan tuolla takana jo pituutta, vittu, siellä tulee niin härski laite. Että... Onhan näitä ollut joitakin tanareita. Mutta ei tää nyt ihan yleisi aihea kuitenkaan ole. Tälläkin on... Mitä nyt muistan, niin tuo pohja oli jo silloin aika hapaa, että ei se ainakaan vittu yhtään parantunut. No ei, ei varmasti. Sitten kun tuo ressukin on ollut mitä ollut, niin siellä on ollut vettä ja lunta. Ja... Tämä pohjahan sieltä menee uusiksi ihan täysin. No, se nyt menee muutenkin. Niin. Silleen ulospäin tämä nyt on aika suht siisti vielä. Että... Ehkä kannattaa yrittää ees. On pikkusen itikoita täällä pajuun. Helvet. Ja mistä nää? Menee silmiin ja korviin. Saa hujoa ihan koko ajan. On hieno peli. Mm. Jos sinne sitten vähän modernia Fordilaista. Olisiko sinne se Duratekki? Barraa sinne ei saa varmaan no laittaa. Ei varmaan sitä saa laittaa. Siellä on niitä driftingin ukkoja, hömpätyksiä. Vai laitetaanko tähän se ihan piruille se Opelin moottori? Eikö niin, sulla on sekin. Mulla kyllä, on sekin, kyllä. Joo. Sitä ei saa vaan niin isoksi mitä. No, mutta kun himoittaa semmonen iso lohko. Mm. Semmonenhan meillä vielä puuttuu. Tuolla on Miika. Vanha rockirallivehe korttiina. Hänellä on enemmänkin tätä Fordi-tausta. Tämä on kyllä ylyväs pelis. Tähän mä kerkesin 2-3 vuotta sillä ajella. Se oli ihan suora peltinen. Niin oli. Niin oli. Vakio keulaa ja Volvon perää ja OHC-tä pelli alla ja hitsatut kaaret, mutkat ja... Joo, ne on kyllä arvostettavaa suoritus kyllä. Kun... Täällä on vähän tämmöistä jätettä laitettu tänne, että romuukolta saa parempaa rahaa, mutta... Tämä on mä huonompiakin kaaria nähnyt rockerallissa. Varmasti. Tää on oikein löytä. Voi jumala, tuolla on tämmönen vanhan liiton ledinauhakin takaa kanssa. Laitsiko virrat siihen välkkymään tuonne? On hieno. Joo, se odottaa viimeistä kyytiään siinä. Eikä sitä aika paljon raavittu kaikki mitään. No, se kerää vielä sitä. Akselihan sieltä takaa otettu pois. Niin on, joo, se on itse asiassa... Se oli sen Gardanikolfin alkuperäinen akseli, mitä... piti laittaa sinne, niin se on sen akseli. Mihin ei se välityskään. Niin, sitä ei laitettukaan sinne. Mutta eipä tässä oikein ollut muuta käyttökelepusta. Keula on niin vanha aika, niin... On joo. Hammastanko on oikeastaan ainut. Ja... Niin. Semmoset hilppeet, että mitä siitä voi vielä hyödyntää. Vinyylikattoa tuskin me otetaan tästä. Ois kyllä aistikas, mutta... No, ois se. Keselläkään taida ihan hirveesti olla. Jarrupääsylinteriä vois hyödyntää ja... pyyhkimen moottoria. Ja vaan seissy niin pirun kauan. Mm.
No toki no ohjausakseli niin, nivelet. Niin, pieniä juttuja. Ennen romuukkoa. Mut joo, tanari, se voisi olla seuraava. Seuraava projekti aihe. Kardanikolfin jälkeen. Takapää on korkealla kuin jossain ammattikouluautossa konsana. On varaa niijat. On. Varmaan ulos joustot on täysin maksimissa. Joo, ei tästä autosta ei ole mitään historiatietoja. Se on ollut letkeitä kyytiä konsana. No joo, jos tulee tännekin kuvailemaan, niin tää on vähän tuota rapsakan näköinen. No on, sieltä on häipynyt puolet runkopalakista. Ei saatana. Sieltä jännä kyy kameralle, kun... No nyt vähän se tarkentelee. Tää vähän muuttuu. Joo, katot. Ne menee tutkit. Kaikki uusiksi kuitenkin. Niin, kyllä, kyllä. Olisi semmoinen 105 mitä? Metrinen poraani tuosta vaan läpi. Ja tynnyrin kaarta sinne. Just niin. On hieno. Kyllä. Ei kai sitä voittanutta ole. No ei. Senhän tietää kaikki. Mut semmotti. Eiköhän me jatketa seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit. Kiitos.